Kiitos kaikille, nyt on muuttopäivä lauantaina. Lauantai. Eli 25. lokakuuta ja nyt tuolla meidän autokin tuolla ulkopuolella. Ja kohta porukkaa tulee auttaa meitä, niin laitetaan viemään tavaraa tonne uuteen kotiosoitteeseen. I can't regret leaving you alone till you find your way back home. Niin, ja nyt on ekalasti, ollaan porukalla haettu sohvia, siis sohvia laitettu. Meillä on semmoinen pakuuta semmoinen vuokrassa yksi päivä, niin siihen ollaan sohvia laitettu ja pari hyllyä ja kaappia tältä olkkarista. Mä en olekaan aikaisemmin näyttänyt teille tätä ympäristöä. Nyt näette, kun täällä ei paljon mitään. Kaikuvarman mukaan. Täällä meillä on akvaari. Täällä on vähän akvaario vielä kuitenkin varmaan vasta huomenna. Eli nyt on lauantaina, niin sunnuntaina ihan viimeisenä, kun siinä on kalat aika tärkeä, että ne saa henkeä kaikkea. Ja muuta vietiin pari tavaraa ja tuolla nuo. No niin, ja tosiaan tämä tulee tähän muuttovideon loppuun
jotenkin, jos mä sain siitä jotain, mä kuvasin silloin, jos mä sain sitä irti jotain. Mä näytän vielä tämän vanhan paikan, kämpän huoneet ja tämmöiset. Mä halusin vielä viimeisen kerran käydä täällä kahtomassa kaikki, että on mukana ja silleen, että ei ole mitään jäänyt jo tälleen. Ja mä en ole aikaisemmin teille näyttänytkään näitä meidän paikkoja. Ja mä en tiedä, uudessa talossa mä ehkä näytän alakertaa joskus. Se on kaksikerroksinen ja nyt tuli lyhkäisempi koulumatka myös. Ja tälleen ulkona hiippailee joku tyyppi. Mutta käydään kahtomassa nämä paikat. Kös näin. Meillä tulee sisään. Tämmöistä näyttää eteinen. Täällä on ollut kengätelineet ei vaikka mitä. Tässä oli se yhden videon, kun meni uimaan, niin tässä oli se tuoli. Voi niitä aikoja. Täällä on vaatteet kuivumassa, tuli ihan märkä. Tässä meillä oli eteisen kaappi. Vessa. Missä on jopa paperia vielä. Täällä on oikein vielä vessa. Kyllä, viimeistä kertaa. Joo, mutta se uustalo on kyllä parempi. Ainakin tykkään. Sitten. Se on kaksi huonetta, kuten näette tänne. Vasemmalla on minun huone, tällä oikealla oli mun pikkusikko. Ja täällä ei ole toimi. Joudun täällä vähän pimeässä. Mä en tiedä näkyy, mitä täällä näkyy. Täällä on vasemmalla. Oli meidän olkka. Oli ihan mukava, oli täällä. Oli asuttu täällä nyt 6 vuotta tässä paikassa. Täällä on meidän parveke. Oli parveke. Ja auto, entisen auto oli näköjään. On joku ihme. Tässä on muuten nyt, kun on keskiviikko, niin perjantaina luovulta avaimet ja semmoista. Täällä meillä on sentti aika loppuvaiheessa tämmönen mittari. Ja onko tulee mittaa? Niin me nyt ollaan vaan keittiössä. Täällä on suuri kuvitelisiä. Kertoo aika sitten. Tämä tiski on tietenkin, mitä me ei. Mä tiedän. Tässä asun, tai nyt, tässä ny, mihin nyt ollaan muututtu, siinä on vähän jännempi kaappi. Täällä oli vanhempia huone. Ja täällä oli kaappi tämä. Tai no, niin. Oli vaatteita ja kaikkea tämä. Ja käydään vielä meidän toisessa vessassa. Entissä. Mä pitää puhua tähän aika, mutta täällä on pyykkikone oli tossa ja täällä on muuten toimii vielä valot. Jes, jes. Täällä on tosiaan vanha kunnon peili. Mä muistan, täältä aina tuli otettu kaikenlaista. Oho, tuokin on likainen. Varoita, ettei vessaan tiputtaa. Täällä on paperia. Tää oli kyllä ihan uusi. Tää oli rempattu tää. Tää oli kerrostalo, siis tää, missä mä asuttiin. Niin ihan rempattu. Silloin kun me tultiin tähän, että oli ihan uutta täällä. Eikä nää nytkään ole niin hirveästi kuluneet ehkä. Niin, me ollaan näin kuluttu. Joo, tämmönen oli meidän talo. Entinen, edelleenkin. Mä puhun väärää aikaa. Ja kello on nyt on jo. Mä tulin tänne koulusta sen 5 kilsaa, niin miksi tämä meni? Joo. Kello nyt 4:30. Mä tulin 4 loppukouluun. Mä tulin tänne tuolla vielä vähän kuvailemaan. Ja ei siinä. Sad. Piano music.